Terve, se on Jusu täällä taas. Tää on tosiaan video semmosesta kauhupelistä, mikä hallitsee sun tietokonetta ja se kummittelee sun tietokoneella eri tavoilla. Mä olen tehnyt jo videon, missä mä saan 1/3 eri lopetuksesta tässä pelissä, mutta tässä videossa me käydään läpi ne loput 2. Joten mennään suoraan asiaan. No niin, tehdään niin, että mennään täältä asetukset. Laitetaan striimaajatila, niin se ei doksaa mua. Joo, tosiaan nyt meidän pitää vaan tehdä jotain työpöydällä. Jumalauta, mitkä miinaharavat! Jumalauta! Meitsi vaan vittu klikkaili noin, mitä helvettiä? Mä oon ihan paska miinaharavas. Tästä sais achievementi, josta voittais. Noniin, nyt se käskee googlailla interwebsei. Nyt varmaan tulee se virus. The answer to the balls has been finally solved. Eiks tää ollu nyt joo tää friisaa tälleen nyt? Nyt sieltä tulee se, nyt tulee skeri! Tän pitäisi toimia Windows 11, mutta tää ei välttis toimi Windows 11. Siellä Steamissa luki näin. Tää alkoi 4 minuuttia sitten. Ei mitään hätää. Thank you for choosing Kunito Pet. Kai tää kuuluu hyvin. To start your download, press the button label download now. Download now! Okei, okay. Täällä on tää Kunito Pet. Tää on siis... Tää nettisivu on siitä siistiä, että tää on ihan samanlainen kuin mikä Bonsipadella oli. Ihan samanlainen. Miettikää, tää on ollut oikee skämmi. Se on näyttänyt tältä ja tää on saanut ihmisiä lataamaan viruksia. Ne on niinku mennyt tähän näin. Tässä pelissä tää oli niin vitun skeri, koska tässä on tiiäks tämmönen niinku leikkityöpöytä. Mut sit jossain vaiheessa tää rupee tapahtuu sun oikealla työpöydällä. Niin se on ihan vitun siis psykoosi. Sit täällä on esim. Fake paintti, mut sit se yhtäkkiä rupee kirjoittamaan sun oikeeseen paintiin. Mikä me pistetään nimeksi chatti? Noisko Pekka outa? Okei, nyt testataan kans vähän, että mitä nämä muut vaihtoehdot tekee. Eli mitä tapahtuu, jos mä painan ei? Antaako mun valita sen uudestaan? Okei, no pistetään Antonio. Nio boy. Ei voi olla Antonio boy. Se on Antonio boo. Mä uskon, että täällä saattaa olla keino päästä niin kuin siihen real endingiin. Se sano meinaan siinä edellisen pelin lopussa, että vesi, mikä se on semmonen vesi, mistä pulsoaa vittu vettä, mikä on jossain puistossa. Tämä. Niin se sanoi, että tää on key. Ja sit siinä vilahti se äijä, mikä on just tässä kohtaa tätä peliä. Suihkulähde, se on se sana. Selvä, mut entä jos mä haluun, se sanoi, että tää on se niinku key. Teinkö mä just jotain? Niinku kyseenalaista. Sieltä taas vilahti se äijä. Ei voi varmaan tuhota tietokonetta. Vähän vaikee kuvitella. Tää on siis ihan niinkun, tää on ostettava peli Steamistä. Tän ei tarvii varastaa sun tietoja. Tän ei tarvii tuhota sun tietokonetta. Tää sai ne rahat, kun sä ostit tän. Tää on ihan legit. En sano, että Steamiin ei voi tulla viruksia, mutta... Niinku tätä on tutkinut jo niin moni ihminen, että jos tais virus, niin kyllä tais poistettu. Mä muistan, että tätä piti sisustaa ihan vitusti, ennen kuin tää kelpas oikeesti. Sitten tänne ilmestyy se vitun ruumis. Siellä se on! Vähän päälle 5 euroa oli. Vähän vajaa 6 kai. Joku 5, 8, 7 tai jotain. Katsokaa, se liikuttaa mun hiirtä itsestään. No okei, se enää. Huomenta. On kauhupeli. Thank you for helping out Sam. If you like, you can print out your work. Mitä tää tekee? Mä voin oikeesti tulostaa sen! Okei. Tehdään noin ja katsotaan sitä. Mitä työpöydälle tallentanut? Hei, siellä se vilahti! Siellä se vilahti taas. Okei, mä vieläkin... Toi niinku tekee tommosen jonkun jutun, musta tuntuu, että se niinku oikeesti toimii. Oiskohan täällä jotain muuta löydettävää? Se on eri värinen nyt, kun mä sanoin musta. Tää oli viimeksi vihreä. Sieltä tulee koot. Siellä on se maksa! Entäs mä annan sen mennä, tuleeko se tyyliin uudestaan? Joo, musta tuntuu, että sitä on pakko klikata. Ei ollukkaan! Okei, mä en klikannut sitä nyt ja nyt ei tullut jumpscaree. Tarrat on myynnissä niin kauan kuin niitä on.
Ja sitä en osaa sanoa, kuinka kauan se on. Ei nyt varmaan loputtomiin, niitä on enää joku 200 jäljellä. Tietäisä mikä se hauska peli on. Noniin. Something is seeking you. Don't get caught. Sitten tätä mä meinasin tällä, että osa näistä ikkunoista on vitun pieniä, niin ettei edes välttämättä näe tota. Siellä on äijä, mut voiks mä ottaa ton niinku kiin tai jotain? Mä haluaisin nähdä mitä... Mä luulin, että tässä ei voi jäädä kiinni. Mä olinkin vaan viimeksi ihan vitusti liian hyvä. Ja tää on erilainen tää vitun paska. Mä luulin, että tässä ei voi jäädä kiinni. Jep, legit amnesia. Täällä oikeesti oli joku, joka jahtaa mua. Bring the future right into your home. Kinito Leisure and Entertainment Company, innovating for a better tomorrow. Mikä tää taustakuva on? Joo. Reopen the game. Koita säikähtää, voi olla vähän vaikea. Ah, siinä on se hirtetty äijä nytte. Balls, okei. Okay. Katsotaan nyt se tarkka hinta sille pelille, niin kaikki voisit spämmiä sitä chatissa, kun joku kysyy. Tarkka hinta on 5,89 €. Muistakaa se lapset, 5,89 € sit kun joku kysyy. Hei, se on 5,9 tarkemmin, jos sä pyöristät sen pelloroman. Ei saa pyöristää 10 sentillä alaspäin, ja toi on tärkeä info. Mieti, jos sulla on vaan 5,80 €, sit sä oot silleen, fuck, mä en vittu ikin saa tätä peliä, kun se on 5,90 €. Kyllä vai ei? En oo. Okay. Well, this will help to solve that issue, as these questions will allow me to learn and adapt making your experience. Kauhea peli. Se haluis tosi kovasti, että me kirjoitetaan tähän kiinniitto, mut kieltäydytään kirjoittamaan tähän. Ja tää on balls. Perhaps you didn't hear my question. Mie on sen verran lihava, et menisin varmaan purilaiselle. No. Hampurilaisesta ja tästä pelistä on about yhtä pitkäksi ajaksi iloa, mä sanoisin. Saat yhtä kauan täynnä semmosesta, niinku kun, jos ostat femman hampurilaisen tieks Burger Kingissä, niin eihän se oo kauhean iso, ei siinä tuu ranskalaisia tai juomaa tai mitään mukana. Niin, jos sä ostat sen, niin ei se oo kauheasti pidempää kuin joku 3 tuntia, mitä se pitää sut onnellisena. CBT, eli Cock and Ball Torture. Viimeksi mä kirjoitin not kinito bet, niin se antoi eri setit, mut nyt se taisi suuttuu mulle. Mitä tapahtuu?
Oho! That's right. I'm your best. Näinhän se toimii. Koska mä viimeksi vastasin jotain eri ja se hyväksy sen, niin jos mä nyt vastaan kiinni topet, niin onkohan se sit tosi onnellinen. That's great to hear. That web world section was a real blast, huh? Nyt mä pääsen olemaan artisti. Viimeksi tää valitti, että oli vaan musta, niin se ei osata onnellisuutta. Totta. Kaksi Olavia. Olavilla oli eilen synttärit, täytti 7 vuotta. Kuka seisoo mun takana? Kuka seisoo mun takana? Okei. Okay. Kato, se on nyt mun oikee peintti. Ja mä en koske tähän vittu. Are you? Rea? Oho! Se muuten kusi tän peintin. Tää oli viimeksi full screen. Se yritti kirjoittaa tonne oikeelle. Tää kusi tän, mitä helvettiä. Antonio Bo. Jos tossa olisi liikuttanut hiirtä, niin olisikohan se kussut ton kirjoittamisen. Vastataan taas tähän eri juttuja. Viimeksi me vastattiin tää. Valitetaan tää Forest tällä kertaa, mä sanoisin. Saa nähdä, miten erilainen tästä tulee. Nyt se avaa mun webcami. Miten se toimii, kun mun webcami on jo auki? Musta tuntuu, että se ei tuu toimii. Tää on ihan paska webcami. Jos mä sanon ei, niin näyttääks se silti mun naama? Aivan, se sanoo vaan, että se on liian paha. Toimiiks tää? Musta tuntuu, että tää ei toimi. Mähän sanoin! Ai, onks tänään lauantai? Totta. No mut töissä ne voi olla. Okei, viimeksi mä vastasin ei, niin mä vastaan joo. Tää on eri kysymys kuin viimeksi. Kyllä. Viimeksi vastasin kyllä. No niin, tähän kun kirjoittaa jotain, niin se näyttää siitä kaikki kuvan. Niin jos me pistetään tähän, että Spider. Hetkinen, nyt puhelin soi, niin onko se jollain mun toisella näytöllä? En mä löydä sitä ainakaan. Se on kaikkien sovellusten alla, jos on. Näyttääkö se mulle kuvia hämähäkistä? Ei näyttänyt, se näytti mulle kuvia kotkista ja kissan kelloista. Joo. Tuleeko se äijä taas mun toiselle näytölle? Joo, siellä se on! Siellä se on muuten! Kuka on Arkta? Toi oli eri kysymys taas. Jos mä vastaan joo, niin mitä se sanoo sitten? Miten se eroo? Tässä on peili. Kyllä näyttää ihan tutulta mun mielestä. Ihan tutun näköinen äijä. Näyttääks tää teidän mielestä tutulta? Tunnistaisitko ittenne tosta kuvasta? Ei! Se sanoo mun Discord-kavereita! Nää on mun Discord-kavereita! Ei vittu! Joo! Sori Tiamo, mä oon pahoillani. Mä viimeksi vastasin ei, mut mä vastaan kyllä. Kyllä mä varmaan tietäisin, hei.
Viimeksi mä vastasin ei, niin nyt mä vastaan kyllä. Okei, se ei muuta mitään. Täällä sitä ollaan taas. Sinne hän saapui. Brody, come on. Vittu, se on kyllä iso. Ihan helvetin iso. Ja se on vitun creepin realistisen näköinen tässä. I am inside. Ei oo hyvää, Megis. Ohoo! Mä en legit muista tätä viime kerralta, että näin olisi käynyt viimeksi. Mitähän tässä pitää tehdä? Siis näin ei käynyt legit viimeksi. Mitähän tässä niinku pitäis... Kauankohan mä joudun venaan tässä? Tää on kyllä vähän tämmönen peli. Pistää mua odottelee. Mitä käy, jos mä avaan sen uudestaan? Welcome back. Looks like there was another error. Joo! Apologies. Siltä vaikutti. Tää on se kohta, kun kaikki menee vituilleen. Tässä tulee se kohta, kun se doksais mut. Katsotaan, mitä se tekee. Nytte. Nytkö se doksaa mut? Aivan. Just so you know, I could. All right. All this info seems to be great. Se tietää, et mä striimaan, bro. So, please could you just open the app called Command Prompt for me? Tää mä haluisin tietää, miten vitussa tää tekee tän. Miten tää tietää, niinku, et mä avaan CMDn täältä. Miten se pystyy lukemaan, mitä tässä on? Ja siis kun tässä on... Okei, okay, IP-config toimi, okei. Okay, eli jotkut komennot toimii, mutta esim. Echo, niin se ei toimi. Se sanoo, että is recognized, but I don't feel like running it. Niin miten se tekee ton, että CMD ei suorita jotain komentoja? Jos joku niin kuin random-ohjelma tekisi tämmöstä paskaa, niin mä olisin aivan paskat housussa. Mut koska se on Steam-peli, niin se on ihan ok, että se vittu kummittelee. Ja tää on niinku se kohta, kun tää peli alkaa niinku meneen tästä pelin työpöydältä mun oikeelle työpöydälle. Tää ainakin on kenittopet.exe. Mietin, että en muista tätäkään viime kerralta, mutta totta. Täällä on nyt uusi maailma. Kyllä, olet aivan oikeassa. Tää on ihan hyvä kyllä. Kieltämättä. Mutta toi Fountain, sen pitäisi olla the key. Niin se sano viimeksi. It's too late, but try again. The Fountain is the key. Kato, siellä se äijä on. Miten se Fountain is the key? Mitä vittua mun olisi pitänyt tehdä eri tavalla? Täällä on taas Paulin pelivideot. Tää oli se mun tekemä huone. Aaaa! Kun mä sanoin CS, niin se ei oikeesti hommannu sitä mulle peliksi, mutta nyt se on täällä peli. Siellä on CS muuten. Mä sanoin viimeksi... Ei, mut jos mä sanoin joo. Jos mä sanoin joo. Mä kävin siellä ullakolla. Tää tekee nyt jotain erilaista. Viimeksi sä suuttu. Ah, jatkuuks tää peli? Aivan! You chose to stay with Kinito, eli nyt tää peli jatkuu. Vai jatkuuko? Ei. Kyllä se taisi olla sittenkin lopputeksti taas. Mitenköhän se niinku true ending tehdään oikeesti? Kattokaas, täällä on tutoriaali. Meidän pitää etsiä tää sähköposti. Meidän pitää mennä sinne vitun peliin, missä oli just se vitun niinku suihkulähde.
Mutta sen jälkeen, kun mä oon klikannut sitä suihkulähdettä, mun pitää klikata sitä vitun puuta kanssa. Click the tree with the rope swing and bring our lens. Mä en tiedä, mitä vittua toi meinaa. Noniin, nyt yritetään tehdä se. Noin, ja sitten tree with the rope swing. Mistä täällä on tree with the rope? Missä on tree with the rope swing? Onks se tää? Kyllä! No niin pojat! Nyt me ollaan jäljillä! Nyt me ollaan jäljillä! Visit the lost... Yes, no niin, let's go! Saatiin hidden achievementti. Me ollaan oikealla jäljellä. Mä olin aika lähellä. Piti klikkaa vielä toisesta paikkaa. Mä vielä yritin etsiä kaikki mestat, mistä klikkailla, mutta en löytänyt. Oi jumalauta, 3 mitä helvettiä! Kiitos Miiso! Niinhän me ollaan ihan vitun varakkaita oikeesti. Tänään aivan masseissa. Kohta Olvi hymyilee sullekin, äijä. Okei, tää on ehkä kaikki vihjeet, mitä me tarvitaan. Itse asiassa ei välttis kyllä ookaa. Olisiko se pitänyt avata ennen kuin mä meen tähän? Voi mitä vittua. Koska mähän unlockasin sen aikaisemmin. Aivan bring the lens, sitä se meinas, että bring the lens. Okei, okei, me joudutaan restarttaan sen, mutta nyt mä tajusin, mikä meillä oli tässä ongelmana. Eli, meidän pitää avaa tää, näin. Ja meidän pitää mennä, pidetään tää niinku olemassa. Tää on vaan tämmönen vitun läpi. Mä mietinkin, että mikä vittu toi on. Tokas tässä se on. Siellä lukee. Pitäisikö niitä olla enemmän? Kuuluuks mun vaan vetää sitä tänne? Joo. Juu, sen mä tajusin, että pitää löytää ne filesit lensiltä, mutta onko se ton koko pelin ajalta? Vai onko se pelkästään tässä kohtaa? Mä otin sen yhden, mut kun niitä pitäisi olla enemmän. Mulla on täällä vaan yksi. Mulla on täällä yksi pelkästään, kato. Mun piti etsiä se tiedosto, sit mun piti vetää tästä se tonne. Mut täällä on vaan yksi. Ja jos me katsotaan tota tutoriaalivideo, niin silloin joku 5 niitä. Ehkä mä joskus selvitän, miten tää tehdään. Tää on aivan liian vittu vaikee. Yritetään pelaan tää nyt kai uudestaan läpi sitten, mutta koitetaan saada true ending. Tää homman nimi on se, että meidän pitää koko ajan, kun me pelataan tää peli läpi, niin heilua tän kanssa, että me löydetään ne vitun secretit. Hei! Siinä on ensimmäinen. Meidän pitää mennä varmaan ihan alkuun asti, että me löydetään ne kaikki. Mitä vittua toi pallo tekee? Toi on ihan haunted, mitä helvettiä. Näittekö te, miten se vittu leijaili näiden välissä? Toi kuva on hämärä, koska mulla on HDR. Sori, en voi tehdä asialle mitään. Pyytäkää Nvidia korjaan se. Mulla on HDR yhdellä näytöllä, mut ei kahdella muulla. Se johtuu siitä. Mä en voi tehdä asialle mitään. Okei, eli homman nimi on se, että ne pitää dekryptaa täällä. Noi kaikki laput. Mut me tarvitaan niitä enemmän ennen kuin me voidaan dekryptaa ne. Meillä on niitä vasta 2. Joten me tehdään niin, että me pelataan tän noit pelei eka, koska sieltä pitäisi mun mielestä saada se. Näittekö se muuttu hetkeksi tommoseksi vitu herrasmieheksi? Hei, sieltä taas yksi. Mitä sä meinaat, että siksi pakettikone? Sehän olisi just vielä pahempi, sit olisi vaikeampi päivittää. Joko yhtä helppoa tai vaikeampi. Joo. Selvä. Meillä on nyt näitä 1, 2, 3, 4. Tässä saattaa olla melkein kaikki itse asiassa. Montahan noit tarvittiin? Mun mielestä se oli 5. Tää ei oo Scuffed, kun mä en käynyt sieltä yhdessä mestassa. Joudunkohan mä tekeen tän uudestaan tän takia, kun mä en käynyt siellä siinä videossa kävi siellä Scuffed mestassa eka. Ja sit tää muuttui mustaks. Noniin, maksa. Onko täällä? I love Oliver. Look at your Other monitor. Okei. Okay. Mulla on 3 näyttöä. Tää on liian vaikee skannaa nää kaikki yhtä aikaa. Hetkinen.
Tossa näkyy jotain. Okei, sit me otetaan nää. Näin. Nyt se dekryptaa ne. Okei, se... Nää pitää yksi kerrallaan laittaa tänne nämä. Eli, nyt me mennään chapter selectiin. Sit sen viimeisen pitäisi olla just ennen kuin se tulee niinku tietoiseksi, eli... Mut sit me joudutaan meneen takaisin... Niinku D... Paska, joo, ihan sama. Person Friendship Club. Sen pitäisi olla tässä kohtaa. Mutta eikö se ollut credits eikä credentials toi viimeinen, mikä me löydettiin? Hei! Noniin, nyt meillä on varmasti kaikki. Nyt meillä on varmasti kaikki. Joo. Joo. Delete all. Selvä. Sitten meidän pitää mennä takaisin sinne webworldiin. Nyt tämme dekryptotaan ne. Katsotaan, että meillä on kaikki 5. Noniin. 1, 2, 3, 4, 5. Meillä pitäisi olla ne kaikki nyt. Kaikki dekryptattu. Vielä varmistetaan, että vittu kaikki toimii. Eikä vammailla mitään omaa. Näyttää lupaavalta, näyttää lupaavalta. Sitten me sammutetaan tää peli. Kun se pyytää, että me annettais CMD:stä sille oikeudet, niin me laitetaan sinne delete all ja sitten noi koodit. Kai se oli delete alaviiva all. Toivottavasti mä en unohtanut, mitä siinä sähköpostis luki, mut... No, koska mä en tiedä näkyykö sitä enää. I think you made a mistake. Näin. The command is... Sitten. Kinito.exe. Creditentials. Se on varmaan tää, eikö? Sitten. Sitten. Target server. Siitä. Näin. Sitten salasana. Siitä. Sitten access-koodi. Siitä. Ja. Let's go, pojat! Hyvä selitys. Meidän, kato, tätä mä tarkoitin sillä, että meidän datanomi hoitaa, niin mun ei tarvitse tehdä mitään. Mä oisin joutunut niinku nyt googlaa ja miettimään asioita, jos ei ois datanomii. Hänet poistetaan nyt. Nyt se kuolee. Tästä eteenpäin mä en sit tiedä, mitä tässä tapahtuu, jos tässä tulee joku vitun jotain, mitä mun pitää oikeesti tehdä. Niinku joku vitun kinkkinä. There's nothing left. Hyvä, että judgmentti tulee toho. Mielenkiintoista. Ja tää on niinku mun oma työpöytä, mistä tää peli on niinku mitä vittua. Noniin. Toivotaan, että Tom sai sulkee. Muuten mä joudun restarttaan tän peli. Nyt on vetänyt kaikki 3 endingiä. Tää oli viimeinen. Mut nyt se on virallisesti pelattu läpi. Kaikki 3 endingiä. GG.